Iltaa vaan. Putteen pahuus. En ole pätkääkään venäjämielinen. En silti usko lainkaan sitä, mitä lehdissä ja medioissa kerrotaan. Minkä takia? Sen takia, että olen nähnyt tämän saman näytelmän aikaisemminkin. Kun olin koulussa, minulle opetettiin, että saksalaiset olivat aivan tavallisia hyviä ihmisiä, ja sitten yhtäkkiä heistä tuli pahoja. Se johtui Hitleristä, joka oli paha, ja joka syöksi saksalaiset pahuuteen, ja näin pahuus valtasi maailman. Nyt kun avaan lehden tai television, minulle kerrotaan, että venäläiset olivat aivan tavallisia hyviä ihmisiä, ja sitten yhtäkkiä heistä tuli pahoja. Se johtuu Putinista, joka on paha ja joka syöksi venäläiset pahuuteen ja pahuus valtasi maailman. Ikävä kyllä selvittelin hieman noita toisen maailmansodan taustoja. Sieltä selvisi kaikenlaista. Muun muassa se, että ensimmäistä maailmansotaa voisi luonnehtia paremminkin imperialismin loppunäytökseksi, jossa otettiin mittaa siitä, mistä siirtomaavallasta tulee maailman herra, kun lisää vallattavia siirtomaita ei oikein enää ollut. Selvisi sekin, että lordi John Maynard Keynes, kyllä se keynesiläisen talouspolitiikan keksijä äijä, sanoi ensimmäisen maailmansodan jälkeistä Versain rauhasta, että älkää tehkö sitä tuolla tavalla, koska tuo ei ole rauhansopimus, vaan kostamista. Selvisi kaikenlaista. Enkä aio enempää eksyä yksityiskohtiin. Samaten Ukrainan taustalta selvisi taas kaikenlaista. Sieltä löytyi tavanomaiset syylliset, jotka olivat häirineet kaatamassa Saddamia Irakissa, Gaddafia Libyassa ja al-Assadia Syyriassa. Menemättä tässäkään sen enempää yksityiskohtiin, totean vaan sen, että en usko kumpaakaan tarinaa. Molemmat tarinat ovat propagandaa. Aina kun jokin osapuoli estetään yksin pahana ja jokin toinen osapuoli yksin omaan hyvänä, sinulle puhutaan paskaa. En sano, että Aatu tai Putte ovat hyviä miehiä, mutta epäilenpä, että ilman niitä olosuhteita, jotka synnyttivät Aatun, ei Aatu olisi koskaan päässyt valtaan. Ja epäilenpä vielä senkin, että ne olosuhteet, jotka synnyttivät Aatun, olisivat synnyttäneet jonkun muun hänen tilalleen, jos Aatua ei olisi ollut. Näinpä epäilen, että ne olosuhteet, jotka synnyttivät Putten, muun muassa mukaan lukien se sekasotku, joka Venäjällä vallitsi Neuvostoliiton kaaduttua ja miten huonosti kaikki hoidettiin asiaan liittyen myös lännen toimesta, olisivat synnyttäneet jonkun muun Putteja vastaavan hahmon, jos Putteja ei olisi ollut. Niinpä olen aivan äärimmäisen kyllästynyt tähän sodan lietsomiseen. Joku voi sanoa, että se on ymmärrettävää, mutta minusta se on yksinomaan hirvittävää. Minulle ei saa myytyä tarinaa siitä, että meidän pitää sotia Venäjän kanssa. Sodasta ei koskaan seuraa mitään hyvää tavallisille pienille ihmisille. Sota tuhoaa ihmisten elämän, tulevaisuuden, heidän kotinsa, terveytensä, mielenterveytensä, ruumiinsa, sielunsa ja pahimmillaan vielä lapset ja lapsen lapsetkin. Omaisuudesta ja infrastruktuurista mitään sanomatta. Ei jää kiveä kiven päälle. Oma mielipiteeni on, ja on ollut jo tovin, että minua ei jaksa kiinnostaa ihmisten mielipiteet siitä, miksi sota on jatkettava. Varmaankin miljoonaa on tapettu jo rintaman molemmin puolin, ja kuinka monien muiden miljoonien elämä on jo pilattu. Tiedän vain sen, että jos tappaminen lopetetaan nyt edes tulitauon muodossa, tällöin tappaminen keskeytyy. Tiedän vain sen, että jos Ukrainassa tehdään rauha, tappaminen keskeytyy, mutta jos sitä ei tehdä, tappaminen jatkuu.
Tiedän jo, mitä tähän sanotaan. Sanotaan, että uhkana on, että jos Venäjä saavuttaa tavoitteensa Ukrainassa, se voi jatkaa voimapolitiikkaa myöhemmin ja hyökätä muualle. Näin voi toki olla, en kiellä sitä, mutta on ymmärrettävä, että näin voi olla. Voi myös jollakin todennäköisyydellä siis olla, että jos sota lopetetaan, se loppuu, eikä uutta sotaa sitten aloitetakaan. Ei oikeastaan ole johdonmukaista jatkaa tappamista sen takia, että jos tappaminen nyt lopetetaan, on jonkinasteinen vaara siitä, että tappaminen alkaa joskus uudestaan. Tämä siksi, että on aivan varma, että jos tappamista ei nyt lopeteta, koska jotakin voi tapahtua tulevaisuudessa tai olla tapahtumatta, on aivan varmaa, että tappaminen jatkuu nyt. Ja näin hempeämielisyydestäni tunnettuna ihmisenä pahoitan mieleni tästä tappamisesta. Enkä ole lainkaan vakuuttunut siitä analyysistä, että Putin on paha, koska Putin on paha, ja tämän takia hän välttämättä aloittaa uuden sodan, jos tämä saadaan päätettyä, koska hän on paha. Niinkin voi olla, ei siinä mitään. Mutta niin on varmasti, että jos tappamista nyt jatketaan sillä perusteella, että tappamisen lopettaminen voi myöhemmin aiheuttaa uuden tappamisen syntymisen, me olemme valinneet varman ihmisten tappamisen mahdollisen tappamisen asemesta. Ja omasta näkökulmastani katsoen on parempi valita vaara mahdollisesta tappamisesta tulevaisuudessa sen asemesta, että nyt aivan varmuudella jatketaan tappamista. Aiemmissa kun on sekin mahdollisuus, että sitä tulevaa tappamista ei tule, ja jäljemmässä on täysi varmuus siitä, että tappaminen jatkuu. Näin rautalangasta vääntäen. Toki näin suomalaisittain ottaen voidaan sanoa, että on parempi tapattaa ukrainalaisia ja venäläisiä Ukrainassa kuin itse joutua sodan osapuoleksi. Näin voidaan toki ajatella. Tälle ajattelulle on tietenkin perusteet. Ja vaikka ne ovat moraalisesti rumat, ne silti ovat todelliset perusteet. On parempi meidän kannaltamme, että ukrainalaiset hukataan sodan suden suuhun kuin meidät. Myönnän toki tämän. En ole sen yläpuolella, että lähtisin tätä kieltelemään, että tällaisen näkökulman sodan jatkamiseksi todella löydän. Mutta niin ei myös myönnettävä, että tämä on aika helvetin ruma tapa ajatella. Kuitenkaan sitä nyt tässä sen enempää moralisoimatta on myös kysyttävä, että kuinka todennäköisenä me ihan oikeasti pidämme sitä, että Venäjä olisi jatkossa hyökkäämässä esimerkiksi Suomeen. Jotta me voisimme tehdä tästä edes jonkinlaisen arvion, pitäisi ensin ymmärtää, miksi Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, ja olemme umpikujassa, jos hyväksymme propagandan tuottaman typeryyden, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan vain koska Venäjä on paha. Oma arvioni on se, että asia on sen suuntaisesti kuin mitä Tucker Carlson on erilaisissa keskusteluissa tuonut esiin. Venäjälle luvattiin vuonna 1989, ettei NATOa laajenneta Saksasta itään. Sitä laajennettiin kerta toisensa jälkeen itään sen jälkeen, ja Venäjä kerta toisensa jälkeen hyvin selkeästi varoitti, ettei hyväksy tätä toimintaa, jonka se koki uhkaavan omaa turvallisuuttaan. Ja oman tulkintani mukaan Ukraina lopulta oli viimeinen oljenkorsi tässä dominoiden kaatumisessa itäänpäin, jossa Venäjä sitten totesi, että puhe ei mene perille ja ainoa tapa saada kehitystä hillittyä on toiminta. Mä sanon tähän väliin yhden lisäkommentin. Mä oon kuullut semmoisen teorian, että tämä ei ollut tämä Venäjän alkuperäinen tarkoitus aloittaa sitä sotaa, koska nämä meni aluksi hyökkäsi myös sitä Kiovaa kohtaan. Ja tässä oli esitetty semmoinen teoria, mikä mun mielestä ei ole mahdoton tai voi pitää paikkaansa. Että se alkuperäinen tarkoitus oli se, että koska niin kun siellä Ukrainassaan tehtiin, mainitsematta nyt niiden tahojen nimiä, joita siinä taustalla hääräili, niin tehtiin tämmöinen määrätyn tyyppinen vallankumous, tai sanotaan tämmöinen regiimin vaihto, vallanpitäjien vaihto siinä, että siellä oli venäjämieliset
vallanpitäjät ne vaihdettiin sitten länsimielisiin vallanpitäjiin erinäisten toimien seurauksena, niin tässä saattoi hyvin olla kysymys siitä, että Venäjä alun perin aikoi tulla aika semmoisella kohtuullisella voimalla vaihtamaan ne vallanpitäjät takaisin venäjämielisiksi. Eli tämä on niin kuin samantyyppinen operaatio, mitä Neuvostoliitto teki Euroopassa silloin kylmän sodan aikana, kun näistä Itäblokin maista jotkut rupesi niin kuin lähtemään ryppyilemään niille liikaa ja lähtemään väärään suuntaan, niin Venäjä silloin Neuvostoliitto ajoi tankit sinne ja teki tämän niin kuin myös tässä teki tämän regiimin vaihdon, että palautti takaisin sinne näiden Neuvostoliitto ja neuvostomielisille vallanpitäjille sen vallan siinä vaiheessa, kun kansa halusi lähteä väärään suuntaan. Niin on täysin mahdollista, että Venäjän alkuperäinen tarkoitus Ukrainassa oli tehdä tämä, eikä suinkaan aloittaa sotaa. Tätä puoltaa se, että se Venäjän joukkojen määrä, millä se alun perin meni Ukrainaan, oli niin pieni, että se oli päivän selvää, että niin vähäisellä joukolla ei voida missään tapauksessa vallottaa sitä maata. Niitä taisi olla joku 200 000 ja se on niin kuin 10 kertaa liian vähän tai jotain tämmöistä. Joku jenkkikenraali, mistä mä oon puhunut mun kanavalla aikaisemmin, puhuu tästä. Mutta se siitä. Tämä oli rönsy ja palataan tähän nyt nykyiseen artikkeliin. Venäjälle luvattiin vuonna 1989, ettei NATOa laajenneta Saksasta itään. Sitä laajennettiin kerta toisen jälkeen itään sen jälkeen ja Venäjä kerta toisen jälkeen hyvin selkeästi varoitti, ettei hyväksy tätä toimintaa, jonka se koki uhkaavan omaa turvallisuuttaan. Ja oman tulkitani mukaan Ukraina lopulta oli viimeinen oljenkorsi tässä dominoiden kaatumisessa itäänpäin, jossa Venäjä sitten totesi, että puhe ei mene perille ja ainoa tapa saada kehitystä hillittyä on toiminta. Ja en ole sanonut, että hyväksyisin sen, mitä Venäjä teki, mutta mielestäni on äärimmäisen vaikeaa sanoa, että Venäjä olisi aivan yksin saanut tämän sotkun aikaiseksi. Mielestäni muun muassa yhdysvaltalaisten tahojen toiminta sotaan johtaneessa kehityskulussa on ollut sen verran huomattava, ettei sitä voi sivuuttaa. Suomessa vain on se ongelma, että koska me olemme täysin amerikkalaisten talutusnuorassa, meidän valtiomediamme ja muut vallan sylikoirat eivät tule tässä laulamaan mitään muita lauluja kuin amerikkalaisten vallanpitäjien lauluja, eritoten Amerikan demokraattisen puolueen ja niin sanotun Washingtonin konsensuksen lauluja. Ja niinpä propagandamaassamme jatkuu väsymykseen ja pahoinvointiin asti tälläkin kertaa. Aatu on paha, koska se on paha ja haluaa pahoja asioita. Ei kun putte. Puttahan se oli, mutta kuitenkin. Paha mikä paha, eikä asiassa ole mitään muuta ymmärrettävää kuin se, että me olemme hyviä ja kaikki, jotka ovat meidän puolellamme, ovat hyviä ja kaikki muut, jotka ovat meitä vastaan, ovat pahoja. Ja kuten aina ennenkin, jos joku kehtaa väittää mitään muuta, nämä samat propagandan levittäjät tietävät meille kertoa, että nämä eri mieltä asiasta olevat, niin, he ovat niitä oikeita propagandisteja, Putten Venäjä-trolleja ja mitä nyt sitten ovatkaan, kirjaimellisesti hitlereitä. Kyllä te tiedätte, miten tätä peliä pelataan, jossa syytetään eri mieltä olevia, itse ajattelevia ihmisiä siitä, mitä itse tehdään, eli propagandan levittämisestä. Suinkaan sitä kieltämättä, että varmasti on tahoja, jotka tietoisesti tai tiedostamattaan levittävät itänaapurimme informaatiovaikutusta. Mutta on päivän selvää, että Suomessa ja monissa muissa niin sanotuissa länsimaissa informaation vaikuttaminen on jatkuvaa, voimakasta, laajaa ja paljon tehokkaampaa kuin esimerkiksi Venäjän informaation vaikuttaminen. Totta puhuen, ilman internettiä me olisimme yhtä pimennossa kuin aina ennenkin. Ja juuri tämä on se syy, miksi internettiä pyritään niin vahvasti sensuroimaan ja kontrolloimaan monien läntistenkin toimijoiden toimesta. Ilman sitä me olisimme aivan yhtä pimennossa siitä, mitä oikeasti tapahtuu, kuin aina ennenkin. Ja tämä on juuri se, mitä ne tahot, jotka oikeasti valtaa pitävät, tahtovat meidän olevan. Aivan yhtä pimennossa kuin aina ennenkin.
Kiitos kuuntelusta.